Hyvää iltaa ja kiitoksia Janitukselle autohostista. Niin, se oli täällä aavikolla, mihin pölähytettiin ja yritetään löytää loppuporukkaa ja mennään sitä Alphedin paikkaa kohti ja enpä minä oikeastaan enempää muistakaan ja heti tappelussa. Kiitoksia Jyllikselle hostista ja tervetuloa. No niin, no, voisi vaihtaa enemmän miekan käyttää tuohon tai käyttää muuta. Mitäs Jyllis näin illalla? Ei tässä kummempia, että just aloittelin, niin kuin varmaan huomasit, ja yhdellä ja ainoalla äänellä tämä peli voitti äänestyksen, mikä oli tuossa alhailla ja Twitterissä. Listalla oli kaikki 4 keskeneräistä peliä. Tai ei keskeneräistä, kun kesken pelattu. No sitä ei kukaan äänestänyt. Ja kyllä, sekin tulee pelattua loppuun tässä, kun vähitellen vähenee pelit. Kiitoksia NPH:lle autohostista. Kyllä me Suomi-striimien hashtagilläkin sen laitoin, että botti sen nappasi sinne Discordiinkin. Ikäviä uutisia siinä vaiheessa. Siihen ei oikein osaa kyllä mitään sanoakaan. Helppoa se tuskin on kellekään. Jep, paljon mukavampiin aiheisiin mieluita.
No jaa, pitäis niinku mennä sinne, mistä me tuli. No, jatketaanpa sitten tänne. Kyllä tässä junaossa. Mutta mulla tämä on semmoilla alueella, missä porukka on vähän hajaantuneena ja minä en ole vielä sitä junaa löytänyt tässä. Laavikolla kaikki katosi kesken. Varmaan löytyy kohta, kun tässä... Vähän harhailhan, niin kaikki löytyy vähitellen. Muistaakseni junaa vietiinkin semmoisen paikkaan, mistä pitää, mihin pitää seuraavaksi mennä. No, siinä on rikku, mutta se oli jo mukaan. No johan nämä hyökkä. Missi, mutta silti räjähti. Ja vissiin taijoilla hoijellaan noita, kun niitä ei saa tuolla millä pitäisi. Tästä. No niin. Hyvää iltaa, pastori. Ei tässä kummempia. Aattelin tässä pelailla jonkun tunnin taas. Äi. Chattia kattoo ja painelee attakkia, niin näin siinä käy.
you covered. Mitenkäs kaikille katsojille yleensäkin. Johan täällä tulee nyt. Kuulostaa vähän erikoiselta. You away. Lisää Alpenin kieli. Don't you run, Needles! No sehän pommitta. Okei. Jotenkin tuli mieleen, että voisi niinku vain häipy. Next time. Hieman oli semmonen, että sille ei paljon ole voinut vastusta. No niin, nyt on sentään normaalimpia vihollisia. Hän lähti. Olisikohan täällä kivoja kykyjä viritettäväksi?
Joo. Mieluiten muista, julkaistiinko tuo kyseinen Wonder Boy Xboxillekin? Ainakin useammalle konsolille se julkaisti, ei pelkästään Switchillä. Välissäni ei suu kuiva. Ja varovasti laittaa takaisin, ettei kaaja. Hoitelemaan vihollisia. Joo, tiedän, että on kirjoitettu, mutta minä yritän päässä AV-pisteellä. Kiitoksia Sonic Moise hostista. Juu, piti sitä tätäkin välissä. Ihan vaan äänestyksen mukaan. Mitäs Sonic Moiselle muuta? Itellä on huomenna koulua, mutta kyllä minä vielä hereillä jonkun aikaa olen.
Minä olen pari kertaa pleikkari kakkosen aikoihin tämän läpäissyt, mutta ei tästä liikoja muista. En kuitenkin muista, että noita miellä he ärsyttä. Jep, koulua on. En nyt ala näitä kaikkia sokkeloita kattoa, vaikka me ei tiedä, että sieltä saa kaikenlaista kivaa. Ja tässä pääsee aika varmasti tappele. Onkin ambussi, kun me itse tiesis. Jep, näin on. Joskus jopa teki ihan mukavia pelejäkin. Aha. No käy se noinkin. Joo, kyllä sieltä tulee ihan mukaviakin pelejä välissä, mutta sitten taas tulee joitakin, joista ei oikein enää tiedä, että onko se asian arvoinen, että ootellaan nyt, ettei ne kovinkaan ala sekoittahan sitä tulevaa Final Fantasy 7. Turhia no status-efektit. No niin, kimarioiti itsensä. Mm-hmm.
Kova ampuuhan siemeni. Olisi ehkä parempi ollut huitassa. No ei, jos ei ehkä kasville vettä. Jaa, no. Voisi tietenkin tuon tidusin vaihtaa pois jostain syystä. Aha, siellä on joku ettiäinen. Joo, ei se darra kyllä mukavimpia olotiloja yleensä ole, että hyvä vesinesteytys ja lepohan siihen minun ymmärtääkseni auttaa parhaita. Ja oletettavasti vitamiinit ja muut, mutta ei se koskaan kiva ole. Niin no joo, turhaa sitä pelotella. Ei se kukka lähde mihinkään kuitenkaan.
josta sitä jossain vaiheessa tältäkin alueelta pääsis mieluiten poiskin. Over here. Auroni on monessa asiassa ihan hyvä. Se on tommosille kilvellisille vihollisille todella hyvä. What? Yuna's down there. Of all the places. Let's go. Where's Yuna? Between Yevon and the Albed? Gaidek Fanuk! Wadu Kubundro Summonas! Vidran! Korvastahan sen tietää. Korvasta tietää hengittääkö. Kerätä vähän ensin, jos täältä löytyisi. No niin. Toivotaan, että on tarpeeksi tasoja, ettei taas tarvi lähteä grindaahan mihinkin. Yuna, where are you? Jep, kiitos kun keväsit Sonic Moise ja hyviä unia. Niin, mie muistelinkin, että se on sille Xboxillekin. No just kun olin aatoksissa, että minä vaihan sen, mutta ei sit.
Noni. Idusilla oli näihin osittain tehokas miekka. Vaan kasvaa ja kasvaa. Mennään vettä vähän henkeä. Ei viitti yskiä mikki auki. No niin. Väärä nappi, no. Ei jää suremaan sitä. Let's end this. Jot paljon nyt tän tehdä ennen.
niin. No niin, vähän turhaan käytin potiona ja ison kanssa. No. So, how shall we do this? Mitä sun olisi ollut parempi? Tässä voisi olla hyvä grindata, jos ei seuraavasta vihollisesta pääse irti. Ah, se on immuuni oikein semmoista.
Joo, hetkinen, mennäänpäs. Parannut riittää nyt. Niin, ei ole paljon. Muuten kuin parantaa itseänsä vähän. Joo, itse olen tykännyt sitä aika mukavasti ja suosittelen, jos se tuntuu semmoiselta peliltä.
Tuli käsi ja siltikin käsi tekee vähän vauriota. Aha. Your pain shall be twofold. No se ei nyt mene ihan parhaiten. Onneksi Phoenix Downia riittää. Jotenkin tuntuu, että grindataan siinä saveen lähellä kyllä nyt. Jälleen tuli vaan mieleen.
tässä tuli vähän vastusta. Yuna. Vähän närhäkämpiä kavereita. Se tallensi hetki sitten. Mikäs se nyt meni? This place done for. You're right, Waka. We all bet we weren't always like this. Sin destroyed the island where we all used to live. After that, we were scattered to every corner of Spira. But then, my dad brought the Albed together again. If we put our minds to it and worked together, then we could make a new home. Everyone worked hard. We had our home back again. But now, why did things have to turn out this way? Riku! Damn those Guago! What are they thinking? No niin. Tämä on nyt oikein meinaa luonnosta. Your pain shall be twofold. Pioneja voisi kyllä jakkaa tässä heti, kun vuoroja saa.
Oho, vähän lohi. Täällä pelas. Ja tervetuloa Pauli MV. Niin lopussa, että säästää ton overdrivein seuraavalla. Enough. Mitäs Pauli MV:n iltaan? Sanctum. The summoner's sanctum is where we keep the summoners. We keep them safe there. Englanti on hyvä harjoitella. Varsinkin jos ei aikoihin ole käyttänyt. I get why you did it, but well, I sure don't get it, Waka. They might get hurt on their pilgrimage. So you kidnap them? I mean, if the summoners don't do their job, then who will beat Sin? You want to protect them, I know. But guardians are there for that. If guardians do their job well, summoners will be safe. Right? Right? It's quiet. Kimari goes now. Eikä kukaan vastannut Tidusille, että onko hän on oikeassa vai eikö. Naapurista. Yuna, please be here.
Tässä norjalaisilla enkku suju. She's not here. Hello again. Wait there until we have performed the sending. They died, protecting us. It's not much, but the least we can do is give them a proper sending. Hey, se on hyvä, että... That summoners shouldn't have to do a pilgrimage. Why couldn't they trust guardians to protect the summoners? The Albed had no right stopping their pilgrimage. The pilgrimages have to stop. If they don't, and they get to Xanarkand, they might defeat Sin. Uni could, but then she. Uni will die, you know? You know, don't you? Summoner's journey to get the final Aeon. Yuna told you, didn't she? Eipä kertoo. She can beat Sin. Then... But then... If she calls it, then the final Aeon's gonna kill her. Even if she defeats Sin, it will kill Uni too, you know? Juna ajatti ehkä pienen asian kertoma. Was I the only one who didn't know? Tell me why. Why were you hiding it? Why didn't I know? We weren't hiding it. It was just too hard to say. Voi olla. Tykästynyt ainakin. Lulu! How could you? How could you? Isn't she like a sister to you? I thought you were family. Why don't you do something, Waka? Don't you think we tried to stop her? She follows. Her heart. Yuna, she knew what she was doing when she chose to become a summoner. To face Sin, yeah? Yuna knew. But Waka, that's just totally wrong. Summoners shouldn't have to sacrifice themselves just so the rest of Spirit can be happy, right? Fear of sin, you know that. A world without sin. That is the dream of all Yevon's children. And we will use that power even if it means our lives. Smile.
watch. Hey, you got pretty good. You sound sad. Yeah, maybe. Want to scream? I really don't think that's gonna help this time. You know what? Hmm? It's embarrassing to say this myself, but summoners and their guardians are kind of like Spira's ray of light. A lot of people in Spira depend on us. I learned to practice smiling when I'm feeling sad, you know. I know it's hard. Yeah. I understand. I think. Right. Now let's see what you can do. Onneksi ei ole uudelleen ääninäyttelyä tässä kohtaa. Veisi vähän tunnelma. I want my journey to be full of laughter. I can't let her die. I'll find her. Olikohan täällä muu? Heti kun lähdössä, niin siellähän on arkku. Olisi ihan kiva löytää savepaikka. Odessa! Go, go, go! 3 minutes left! Rino, Rino! We reach 1 minute! Where's Yuna? Ajanuha Hupun? Ajanuha Yemeja! I said, where is she? Answer me! Answer me, damn you! What do you do when you find her, eh? I didn't know anything about what a summoner is supposed to do. And I told her all those things without even knowing. I've got to tell her. I've got to tell her I'm sorry. That's it? You're gonna tell her you're sorry? And then you just drag her to Zanarkand and make her fight Sheen, huh? You're all the same. Let the summoner die so we can live in peace! No! Words! Show me action! I'm telling you, she won't die! Boy, don't forget those words. 'Cause if you do, I'm gonna make you regret it. I won't. So you know where she is? Of course not! That's why we're gonna look! Using this airship! Airship? Lidan! Neito Doku! Joo, CD on aika monessa mukaan. Wari! Evil Maker 1000 years, Ujantia! Okei.
Muistaakseni, en muista missä Final Fantasy oli ekaa kerran, mutta ollut jokaisessa siitä eteenpäin. Minun ymmärtääkseni ainakin. Yleensä jos ei ihan joka kerta. Tehnyt ilmalaivoja tai korjannut niitä tai ollut ampumassa rakettia seiskassa tai semmoista. Frida Jo, Wicho. E-A-U-E. No bome no. Sate kanae kutamae. What's going on? We're gonna blow up our home. How? With one of the forbidden machina. Hey, go! Ida! Siinä oli jytyä. Quid machina? Ecto lipa piemta, wika? Hey, look. Don't get so down. Boom! Like happy festival fireworks, yeah? You can cram your happy festival, you big meanie. Ei sanonut, että mihin se voisi tunkea. Ehkä ikäraja esti sitä kommenttia. Just shut my big mouth. Siihen mietiä vastausta. This is tough on all of us. I'm okay. I'm fine. Really. Did you find out anything about Yuna? I'm looking into it, okay? Don't worry, I'm using a sphere cellophinder. If she's out there, lähettäisikin TV2. Mutta toisaalta kello on yli 9, joten saa puhua myös rumia. And you still use it? I don't even rightly know how this rig flies either. Our cousin the given taboo on Machina, we're running around in the dark here. Ain't it a rush, kiddos? Tää se on. Käyhänpä katsomassa mitä muuta täältä kiposta löytyy. Whether Yuna's safe or not, there's trouble brewing. Kimari never forget the Albert sacrifice. Se on hyvä, ettei unohtu. Let him rest. Hey,
I'm not looking forward to my brother dying when this is all over. If only there was some way of doing it without anyone dying. Let's think of one. Easier said than done. If we had all the time in the world, yeah, we'd think of something. And while we were thinking, Sin would kill us all. Spira doesn't have that time. Aina ei ole aika. We owe our lives to the Albed. However, no matter how they beg, we cannot quit our pilgrimage. Even though you'll die? I've known since I was a child. My will is set. If I do not do it, someone else must, you understand. Ei se nyt niin pakko ole. Antaa muitten tehdä. After rescuing Yuna, then what? You want to keep her safe, correct? Would you seek to stop her pilgrimage? Of course! If she continues this fool pilgrimage, she will die. Sure as if you killed her yourself. No harebrained law or teaching can send my little niece to her death. When I save her, I'll make her give up being a summoner quicker than a desert melts ice. Even against her will? Better than a dog's death. And I'll take down anyone who don't agree. You are the captain. Good. Then it's settled. No, mihin se aurunipö lähti tästä? No, mennäänpä vielä katselemaan täältä, että mitä täällä löytyy. Oliko sulla vielä? Let him say what he wants. Joo, annan. Joo, siellä puhuu Tomias. En ymmärrä. Liikaa kirjaimia puuttuu. Samoin siinä. Siellä kyllä taida paljon aihetta olla tässä. Eipä ole muita tallennuksia tässä. No niin. Ainakaan vielä sitten. Kaipa te ihan loogisia puhuttaa, mulla ei ole kyllä hajuakaan. No. Jatkot kapteenin tykönä sitten. Look, I'm really tired. Leave me. If it's not an emergency, would you mind leaving? Onko ajan? Sieltä jatket puhumista. Okay. Wait. There's something I want to ask you. What would you think if I said I was giving up my pilgrimage? Unusual. Most people would never forgive a summoner who quit. Why's that? Behind my back, they would say I was abandoning my duty. So, who cares? Why not do your own thing, and let them say what they want? Easy for you to say. But, you do have a point. Maybe Bartello and I should go someplace far away.
Joo. Näpä takas. En nyt tiedä miten se tähän liittyy, mutta ei tällä hetkellä ole. Hetkinen. Joko me ei onnistuin eksyyhän tänne. No niin nyt. Ei ku hetkinen. Ei tänne. Tästä sivuun. Hyvä se on vastata kysymyksiin. Mutta jos se helpottaa tilannetta, niin olen ostamassa huomenna. Legyuni Atronbem Kuneshka? Miksi se meille puhuu, Alpedi? No matter what happens, Yuna won't give up her pilgrimage. He called Yuna his niece, right? I mean, so that makes her our bed, right? Don't say it. Yuna's Yuna, right? Chill. Vastahan se tajus. Say what he. No, miehän jo anno. First, we rescue Yuna. Let's show him what we got. Okay. Vidran, for Yuna. No, ne löytyhän. Efen Krufui. Yuna. Yksi asia, joka Meetwurstissa auttaa, että kun se on suolasta. Tämä kaveri on näköjään vienyt junan. Suolaisuus vähentää nestettä ja turvotusta ja muuta. The Palace of Saint Pavel, heart of Yevon. Mutta on siinä muutakin. Let's move. Easy, kiddo. Pavel's defenses are top notch. What's the matter, Gramps? You scared? Opivalla kohtaa kysästä. And that's all. You got guts. Carloin could do well. Fim, come on, give it. Nuka. It'll take a while to get to Pavel. Meanwhile, we prepare for battle. No niin. What's Seymour doing alive? Didn't we take care of him in Makalania? He is dead as Jiskel was. His attachment to this world kept him from the next. Whoa, scary. Asiat mutkistu. Yuna must be trying to send him. Wonder if that'll work. Perhaps he won't expect it. I'm glad Yuna's okay and all, but what's with those fancy clothes? It's called a wedding dress. What? What? The city of Bavel is built on the water. There may be underwater fighting.
You or Riku should study your magic, just in case. Yeah! We're gonna save Uni! And nobody's gonna stop us! Yeah! We're being attacked from within. Some of the Guado that attacked home must have snuck on board. You're awfully calm about it. I am calm about most things. Fiends! There's nothing to do but... But destroy the ship and all go down together. Huh? You gotta learn a little restraint, Pops. If you crash the ship, we can't go rescue Uni. Leave the fiends to us professionals. Yeah, let's go! Thanks! Riku, you've made some very good friends, I think. Good luck. No, me. Juu, se on positiivista energiaa. We'll leave the other compartments to you. Allennus välissä ja katsoa selvitäänkö hengissä. Huh. Now there's a rare sight. Guardian worm, Evrei. The great sacred beast, protector of Bavel. The red carpet has teeth. Wait, that means we're close to Bavel. Riku, you read me? We're gonna fight that thing! Get on deck and show him what you got! Go! There he goes again. The ferryman asks a high price. Open the hatch. We fight. Evrei is truly mighty. Be well prepared. Ai no, mulla olikin niitä. No sitten. Vähän turhaa ostin toisen. Buddy. I have faith in your victory. Gee, thanks.
gotta keep our distance, boys, but we can't let her get too far away. Y'all have to tell me when to move. No niin. But tell me quick, huh? This rig ain't so nimble, you hear? Roger, I'll give the commands. Not alone, you won't. No niin, sehän kivelöi ellästi. This is it. I'm hitting it with all we got. Closer, go closer. Just a minute. On kaukoiset kuvakulmat välissä. Kevyestihän se liikkuu. Kiva. Vähän väriä tuohonkin on. Täällä on tommonen iso kaveri.
No on sille jonkun verran lähtenyt, joo. Okei. Okay. No niin. Se auttokin. Hold on! Potion ja varjus tähän tässä. Kuinkahan mun oli ossu? Liiankin mun. Sillä ei pitäisi hirveän paljon enää olla, mutta eipä meilläkään ole enää nohojuksia hirveän paljon. 14 700. Jospa minä saisin sitä vain hiasteltua pääasiassa. Ja potioneja. Lehiasta.
Ei ihan tämä. Koko peli ainakaan läpi ole vielä pitkän aikaa. Mitä? Vaikka ei pysty tekemään pommittavaa iskua, koska on liian kaukana. Eikö sen isku tule yleensäkin kauas? Eläosusta. Ei se sitten paljon kerännyt sitä tehdä. Toivottavasti tämä ei ollutkaan liian paha. Jaa, se sitten päätti tulla niinku lähemmäs ihan itse. Out of range.
Nähtävästi liian kauan, ei kannata olla kaukanakaan. Yhdeksän tonti. Vähitellen. Ei. Jaa. Ei oikein ole mitään parhaimpia tilanteita. Taitaa mennä uusiksi, kuten arvasinkin. Sellaista. On niitä game overita muutama tullut tässä on. Tässä nuo, ettei tarvii uudestaan antaa. Huh.
Eikö tuo paus? Mä oon jo nähty. What is that? The guardian worm, Evrei. The great sacred beast, protector of the veil. The red carpet has teeth. Wait, that means we're close to Bavel. Riku, you read me! We're gonna fight that thing! Get on deck and show him what you got! Go! There he goes again! The ferryman asked. No niin, vihdoinkin. Open the hatch. Vähän kivaa, kun näistä ei liikaa tiedä, mikä on paljon parempi. Kiitoksia Tanssiketin followista ja tervetuloa. Jaa, minä niin kuin saa junalle jo nyt ekuipata. No, kaipa se on siellä sitten. We gotta pay if we lose. I have faith. Gee. Onpa tallentamassa, niin ei tarvinnut animaatiota katsoa uusiksi. Mitenkäs Anssiketillä on ilta mennyt? Sanoinko? Toivottavasti en. Tarkoitin ainakin hostista. Anteeksi sekoileminen, jos sanoin väärin. Voi olla, että sanoinkin väärin, mutta... Ostista kiitokset kuitenkin. No niin, hyvä, se on immunella hyökät. Hyvin taas muistin. No niin, se on mukava peli.
Juu, tiedossa on. Vidran, kuvin! Fierissä saad! Fierissä saad! Hyvin pomppaa pallo. Joo, se on hyvä jättää aina välissä, niin ei ole kaikki yhtä aikaa sitten. Se on hyvä käydä tuolla. Kannattaa myös käydä pistämässä Anssiketille follow, jos ei ole jo. Sieltä tulee paljon hyviä pelejä. Jep, se on ihan. Todella kannattavaa käydä. Mix-faileri, no se ei paljon auttaa. Closer, go closer. Just a minute. Miksataanpa vaikka granaatti. Oikein tirusin nyt paljon tähän. Wait.
annailla, niin tietää sen energiatasoja sillä hetkellä. Mitä kaikkia tämä teki ikään? No sitähän kannattaa käyttää. Vaikka hengissä pysyisi tämmöisellä pommittamisella. Ja väärä nappi. No, tietenkin olet kaukana. Mm.
Ainakaan hiastelehan tuota näköjään. Vaikuttaa hyvältä. Jokohan taas tuli game over. Vasti. Hyvin mene. Tää vissiin aluksen sisällä alkaa grindaamaan kohta. Täällähän oli niitä pienempiä vihollisia. Vielä täällä. Asia erikseen hyökkäyn. Drivea kuitenkaan käytetä tähän vihollisuun. Tietenkin jos on ideoita, niin voi sanoa. Problem.
The grind damage the many. Ja täällä kyllä kominkaan useasti nämä viholliset tulla. Ei väärällä. Mistä you doing loafing around? Tapo saatta. Sehän posahti vauhdilla.
No niin, se ei paljon auttanut sitä. Ei täällä kyllä hirveästi vihollisia tulee, että... En tiedä sitten, onko vain parempi lähteä yrittämään, vaikka onkin huonoilla tasoilla. Thank you. You welcome. Turhaa. Thank you. Rin's Aerial Black. Thank you. Your patronage is. Jaa. No hyvä. Se on paljon mukavampi. Nytkin saa lisää.
Ei tajunnutkaan mitä se sano. Tietenkin tuon ryhmänkin olisi voinut tehdä semmoiseksi, että se on helppo aloittaa. No se nyt ei hirveästi autettu. Ei se granaatti jaksa heittää noin kauas, on siinäkin. Saako tämä mitään muuta tehty? No tämä.
Onen. Ihan vain varmuuden vuoksi. Se on menis missinä kyllä. Rahaa heittämällä. Jaa, no ei se heitä niin kauas näköisesti. Wait.
Joo, no mulla ei ole kyllä hirveästi tietoa, miten mie tuon murskaan, kun erittäin varovaisuudella, mutta tämähän on tullut muutaman kerran game overiin, mutta toki saa sanoa, jos saa sanoa jotakin. Mielä jo muutaman Game Overin tähän ottanut. On tämä Pleikkari 4 versio. Tässä on ihan hyvät. Tämä tekee hastea ja ei oikein nyt. Wait.
Ei. Ei nyt ole tarkoitus kuolla. Vakkaan pää kyllä välissä näyttää, onko se siis poikki. Loppupuolella alkaa tekemään tätä ja ei nyt itse kyllä keksi, että miten tuosta pääsee eteenpäin. No, joutuu sanomaan sitten, vaikka juuri hetki sitten suuna tulit, että emme viitti tässä game overia tehdä vähän väliä. Ei siinä ollut oikein mitään vinkkiä. Se vain kommentoi, että ne ampuu ohjuksilla, kun mennään kauemmas ja lähemmäs ja sitä rattaa. Kaikki status-efektit vetää puoleksi, paitsi Poison on immun. Mutta mien toi tässä nyt game overia vähän väliä vedellä, niin mien tajan nyt tähän lopetella, vaikka ei nyt hirveän kauas päästy update. Niin kiitokset kuitenkin, kun kävit, ja pitää tutkia tuota ensi kertaa, joka saattaa olla ihan lähiaikoina, ei nyt tänä yönä kuitenkaan, mutta voisi katella, mitä tuolle tehdään ja muuta. Ei mulla ainakaan ole hajuakaan, mitä tehdään, ja tuohon taidettiin jo neljäs game overi ottaa. Seuraava kerta kuitenkin jatkuu tämän saman pelin parissa. Jos vaikka vedetään tälleen. No, mennään tuon. Kiitokset siitä tästä striimistä ja kaikkea mukavaa.